ollaan tankilla taas ja tulessa tällä kertaa M41 Walker Bulldog 7 tierin amerikkalainen laittitänkki ja kuskin pukilla Sir Oswald tällä kertaa ja voin kertoa, että on sekä osku että tankki todella tulessa. Elikkä erinomainen esimerkki siitä, miten tämmöisellä Bulldogilla tai yleensä laittitänkillä tulisi pelata tämmöisessä kartassa. Ja Oswald on matkalla tuohon keskiplataalle South Coastissa, minne kannattaa mennä, jos on nopea vaunu. Mutta itse asiassa Bulldog on niin nopea, että se ei kerkeä toi 10 kurin autolaaderi edes latautua. Ja Oswald joutuu etsimään tässä nyt vähän tämmöistä niin kuin asemia ja pysyä liikkeessä, niin kuin laittitänkille tulee koko ajan tehdä, pysyä liikkeessä, etsiä niitä mahdollisuuksia, minnekä sä voit sitä tukea se tultas antaa. Ja Osku onkin valinnut kattoa, ja ensimmäinen uhri ilmoittautuu tänään SU-12244, venäläinen 7-tierin premium-tankin tuho. Ja muutama menee ohi alkujännitystä, mutta sitten heti osuma. Ja tämä matsi, tai tämä tieri, layup on semmonen, että kun osut tässä vähän tätä tiikeriä jo silmäilee sillä silmällä, että tää on kun susi lammaslaumassa tämä Walker Bulldog tämmöisessä matsissa. Pari kasiteerin vaunua, loput seiskateerejä siitä alaspäin, pehmeitä peltejä sivuilla. Ja vielä kartta tämmönen, missä mahdollisimman paljon pääsee piiloon. Ja AMX12T ei oo sitä ideaa vielä ymmärtänyt. Alle 2 minuuttia pelattu ja 2 tuhottua vaunua jo Bulldogilla. Elikkä tässä on käytetty tätä todella, todella järkyttävää tulinopeutta, mitä tää vaunu tarjoaa. Elikkä tää damage per minuutin arvo, elikkä puhutaan DPM:stä. Ja nyt Osku joutuu todella kiusalliseen tilanteeseen. Hänellä on todella, todella mehukkaita 7-tierin heavy-vaunuja, jotka istuu tuossa avoimella jostakin kumman syystä. He istuu ja Oswald ei voi kuin katsoa niitä sivuja, koska tää autolaaderin latausaika Bulldogissa on todella pitkä. Toki se lataa 10 kutia sitten. Mutta tässä näette, 2 vaunua istuu, joiden peli on aika pilalla tämän jälkeen, kun Oswald saa nämä autolaaderinsa tyhjennettyä melkein kokonaan näihin 2 vaunuun. Ja tää tuli nopeus ja siinä tuli ammorakki. Oswald vaan jatkaa. 10 kutia. Antaa mennä viimeinen vielä. Ja noin. 2 hevitieri 7 vaunua. Pikkusen alle 0,5 minuuttia. Molemmat tuhottu. Walker Bulldog. Todella, todella hienoa pelaamista Oswaldilla. Ja hän lähtee katsomaan uusia mahdollisuuksia. Tossa on ihan vieressä IS, mutta hän joutuu tavallaan käsijarru päällä menemään sinne, koska latausta on vielä ainakin 10 sekuntia jäljellä. Mutta hän lähtee siihen huulille jo odottamaan. Ja Issi lyö laput silmille, hän näkee tiikerin, että mä haluun tiikerin luo. Ja hän ei vähät välittää Oswaldista, joka saa kaikessa rauhassa rapsutella IS takapuolesta. Ja IS ei voisi vähempää välittää. Ja, mutta onneksi KV2 yrittää välittää. Toi jos olisi osunut, niin olisi saattanut peli olla huomattavasti erinäköinen. Elikkä peli 9-8, aika tasaista, mutta katsotaan miten käy. Oswaldilla pikkusta vajaa 4 minuuttia, 3000 läpsyä tehtynä, 4 tuhottua vaunua tässä vaiheessa. Ja hän lähtee tuonne kohden vihollisen tukikohtaa, jossa yleensä TD:t ja jotkut semmoiset heavy-pelaajat, jotka ei niin kuin ole sitä mieltä, että se panssarointi ja se hitpointtimäärä tämmöisessä matsissa, niin sen voisi antaa joukkueen eteen siellä jossain muualla kuin istumassa tukikohdassa. Mutta yleensä ne pelaajat huomaa sen sitten, kun ne on viimeisenä siellä ihmettelee, että miten tässä matsissa näin kävi. Mutta hei, tässä valitettavasti täytyy sanoa sen verran pilaan, että vuoden tankkipelaajan, heavy-tankkipelaajan palkinto menee tälle kaverille, jonka Oswald just tohta spottaa. Elikkä T29 täällä istuu tukikohdassa tuolla takana vielä. Ja seuraavaksi mitä tapahtuu, niin jos oot pelannut vähän aikaa tankkia, niin älä tee näin, mitä toi Black Prince tekee. Elikkä Oswald oli saamassa 5. tappoon. Se Black Prince ei hyödy millään tavalla tosta 6 hitpointin tapausta. Muuta kuin siitä toki no, tulee hyvää mieli, kun ei ole tankkeja pahemmin saanut hengiltä mistään vaiheessa. Mutta älkää tehkö tolleen. Jos kaverilla on menossa hyvä matsi,
älkää menkö tolleen sotkemaan, koska se 2.9 oli palaamassa loppuun. Et olkaa kohteliaita, tietäkää paremmin. Toki ei sillä väliä, mutta toi on todella ärsyttävää, jos on hyvä matsi menossa. Osku tietää, että hänellä on hyvä matsi. Jälleen kerran autolaaderi latautuu. Osvaldi lähtee etsimään näitä kahta viimeistä tankkia. Ja pikkusen innokkaana totta kai loppumatsin huuma on mennyt näin hyvin matsi. Hän menee tätä KV3:sta katsomaan, jota ei kiinnosta Bulldog ollenkaan. Tää on itse asiassa niin kaunis on tää kohta, että mä en sano mitään. Katsotaan vielä uudestaan tää hidastettuna tän jälkeen, koska tän KV3 on pakko tykätä tästä. Mitään muuta selitystä tällä ei oo. Elikkä katsotaan tämä vielä uudestaan hidastettuna ja mennään selkeä kattoo statsit. Katsotaan statsit. High Caliber 5894 kokemusta, näitä lätkiä, jota en edelleenkään ole opetellut. Terveisiä Marko Mustoselle. Mastery Badge. Ja tuossa ruvetaan katsoa 5480 damage, 5000 vaunua ja perus expat 1965, eli todella hyvä laitti tänkin, todella hyvä Walker Bulldog matsi. Ja sen verran vielä haluan palata asiaan, eli olisi ollut vielä parempi, jos se Tomaatti Black Prince ei olisi tuhonnut sitä T29, mutta tämmöistä se on. Muistakaa, että älkää itse tehkö kellekään tätä samaa, se on ärsyttävää. Ja te ette itse tuommoisessa tilanteessa hyödy sitä yhtään mitään. Mutta todella hyvä matsi, mutta aina pitää sitten muistaa, että tosiaan, että hyvä pelaaminen luo sitten näitä tilanteita, esimerkiksi se tikeri ammoräkkäs itsensä ja sitten toi T2 sytty tuleen, mutta yleensä hyvä pelaaminen tuo niinku tämmöistä mukanaan sitten. Katsotaan vielä tuo vähän yksityiskohtaisempi, 64 000 tuli rahaa, se on todella hyvä määrä rahaa tämmöisestä pelistä, 45 ammuttuu, 37 osuu, 5 vaunua valotettu, 5 tuhottu ja näin poispäin, ja siellä vielä expat tuolta. Elikkä semmoista todella hyvä laittitankkipeliä, mun mielestä todella hyvä esimerkki, miten laittitankkeilla voi pelata, jos osaa pelata, ja kannattaa ottaa haltuun. Ja mä lähden ottaa muita juttuja nyt haltuun, toivottavasti tykkäsit videosta, jos tykkäsit paina peukkua, jos tykkäät kanavasta tilaa kanava, ja mä lähden tekemään muita hommia, palataan asiaan.